minusta tuntuu nytten, että me voisimme pitää ihan pienen tauon ja lähteä mukaan sitten pelailemaan tätä peliä. Pelsi hiiri. Ihan oikeesti tuolla meni hiiri ja mie pelkään hiiriä niin paljon, että mie oli pakko hyökätä täältä pois ihan kokonaan, joten toivottavasti kukaan ei huolestunut, mitä täällä tapahtunut. Ja oikeasti pakko myöntää, pelkään niin paljon hiiriä, että pakko oli hyökätä täältä.